fiiliksillä nyt oot, kun sytty kun on toinen aurinko ulkona ja vastaanottokin on ollut aika lämmin? No, fiilikset on aika, voisi sanoa niin kuin, että positiiviset. Siinä mielessä, että jokainen ollaan ehkä yllätytty aika paljon niin kuin siitä, että miten se levo on otettu vastaan. Kuitenkin se prosessi on ollut aika pitkä ja tavallaan aika kivinen. Ja sitten jo siitäkin asti, kun niitä biisejä on niin kuin tehty, niin totta kai ne oma korvahan siihen tietty niin kuin puuroutuu tuohon, että kun niitä biisejä kuuntelee niin paljon, niin sitten ehkä se alkaa jossain vaiheessa myös epäilee niin kuin niitä kappaleita, levyn kokonaisuutta, että toimiiko, miten. Ja sitten tulee sellainen tietty epävarmuus, mutta sitten kuitenkin kun saa sen lopullisen tuotteen käteen, niin tavallaan ne häviää ne kaikki sellaiset, no, pelot, mitä ehkä liittyy niihin biiseihin ja siihen omaan epävarmuuteen silloin, kun saat sen tuotteen. Ja sitten vaan, kun ei tiedä yhtään, että miten yleisö sitä ottaa vastaan, niin siinä on se oma tietty epävarmuus ja kaikki noin, niin kuin purkautuu siinä vaiheessa, kun se levy tulee niin kuin ulos. Ja kun ei tiedä yhtään, mitä sieltä tulee, niin tämä on kyllä ollut, täytyy sanoa, että erittäin positiivinen siinä mielessä, että miten se niin kuin vastaan on tuolla ulkomaailmassa sitten otettu. Levyn tekoprosessi on ollut pitkä, että 3 vuoden syklissä tuli taas levy ulos, niin millainen tämä kirjoitus- ja nauhoitusprosessi oli tälle levylle? No, tämä oli periaatteessa se, että me saatiin niin kuin kaikki biisit siihen pisteeseen, että me päästään niin kuin studioon. Niin se oli yllättävän nopea. Sieltä tuli kuitenkin se Elämä ei tarvitse minua EP oli tullut niin kuin, mitäs se tuli, 2019. Niin sen jälkeen me lähdettiin sitten suoraan niin kuin tekemään noita biisejä ja katsottiin, että onko meillä jo mitenkä niitä aihioita ja niitä sitten vaan alkoi niin kuin tulemaan. Niin biisin oli ehkä siinä vaiheessa, että kun mentiin just niin kuin studioon ja sitten niin kuin hiottiin sitä periaatteessa lopullista tuotetta, että kaikki äänitykset kun oltiin jo tehty, niin siinä lopputuotteen niin kuin siinä hiomisessa meni sitten se oma aikasi. Ja sitten siinä tuli ne kaikki niin kuin kansiasiat ja noin, mitkä sitä sitten tietyllä tapaa niin kuin venytti sitä valmistusprosessia, mutta samat ongelmat siinä tulee niin kuin aina. Aina toivon niin kuin joka levyllä, että ensi kerralla tehdään tietyt asiat toisin, että saadaan se homma niin kuin vedettyä paremmin kunnialla läpi. Mutta aina ne samat niin kuin tietyt asiat siellä tulee niin kuin noissa nauhoitussysteemeissäkin, niin aina siellä tulee jotain sellaista odottamatonta, mitä ei kuitenkaan pysty ennaltaehkäisemään. Ja sit vaan täytyy niin kuin ehkä sit on nyt oppinut ja tottunut siihen, että ei siitä pääse eroon, että ei se levyn tekeminen kuitenkaan niin kuin mitenkään helppoa ja yksinkertaista. Et siinä on aina ne omat probleemansa ja kommervenkkinsä. Joo, miten sä näet ton bändin kehityksen, jos ei nyt ihan tosta viime vuoden EP:stä, mutta vaikka tosta Vapaus-levystä 2017, niin mikä on muuttunut? Se, että me pääpiirteittäin ainakin tiedetään, että mitä me halutaan. Et kun tehtiin se ensimmäinen levy, niin siihen 2012, kun perustettiin, se tuli saman tien tuli jo se 2 biisin EP silloin saman vuonna. Ja sitten kun tehtiin albumi, niin eka albumi, niin se oli vähän sellaista, että me nauhoitettiin biisit, mutta me ei oikeasti niin kuin sitä ei osaa kukaan kuvitella, että mitä sieltä tulee ja miltä se, niin kuin se lopputuotos kuulostaa. Sitten tuli se Vapauslevy, niin siinä meillä oli jo silleen, että meillä oli jo pien niin kuin suunta sille meidän jutulle. Mutta vieläkin se oli sitä, että me ei niin kuin yritetty tehdä niin kuin minkäänlaista. Vaan että se oma luotto niin kuin siihen omaan tekemiseen oli suurempi sillä Vapauslevyllä.
Ja nyt sitten kun tämä kolmas tehtiin, niin se itseluottamus on vaan niin kuin kasvanut siinä mielessä, että periaatteessa tietää jo, että mihin niin kuin itse uskoo, että se todennäköisesti menee myös näille kuulijoille samat vipat, mitä sulla itsellä on niistä biiseistä. Ja sitä niin kuin vaan luottaa ja tietää enemmän siihen niin kuin periaatteessa, mitä tekee. Et siinä mielessä me tiedetään nyt tavallaan, niin kuin, että ketä me ollaan. Et enää ei olla vaan se ryhmä, joka lähtee niin kuin koittaa ja katsoa, että miten tämä etenee ja minkälaista musiikkia tulee, vaan me tehdään sitä, mitä oletamme, että itse osaamme, ja sitten niin kuin se luotto siihen tekemiseen. Se on mun mielestä se pääpointti, että mikä siinä niin kuin on ollut, että kun ei ole ikinä kuviteltu mitään, että minkälaisia biisejä meidän täytyy tehdä, vaan me mennään eteenpäin sellaisena kuin ollaan. Ja sieltä tulee mitä tulee, ja nyt tuli tällainen. Ja joo. Se on niin kuin meidän sydämestä tullut tuo. Joo, millaisella ajatuksella toi bändi alun perin perustettiin silloin 2012? Se oli mulla. Mä olen soittanut jo teini-iästä asti niin kuin tämän meidän basistin ja rumpalistin kanssa. Ja meillä oli siinä jonkun verran taukoa, kun mä tein Saukkosen Tuomaksen kanssa, niin oli Black Sun Ion ja sitten oli vielä Routasielu. Sitten mä soitin yhdessä vaiheessa vielä Red Moon Architectissa kitaraa. Ja sitten oli se meidän oma edesmennyt Sinamore vielä. Niin sitten jossain vaiheessa oli sellainen olo, että nämä touhut saa kyllä ainakin tällä bändimäärällä mun kohan loppuun. Et kun se oli vähän sellaista, että singoltiin paikasta toiseen ja kaikille piti olla niin kun tekemässä kaiken aikaa jotain, niin ei se sen hetkinen elämäntilanne ei oikein niin kun itseä mitenkään niin kun edes auttanut. Ja sitten kun se Tuomas silloin ilmoitti, että hän lopettaa hänen omat kaikki bändissä, ja meillä oli Sinamore oli jo niin kuin haudattu ja kuopattu, että sillä ei lähdetä enää tekemään mitään. Niin sitten kuitenkin, kun se tietynlainen karuselli siinä oman itseni ympärille niin kuin päättyi, niin sitten tuli sellainen, että et ei pysty vaan niin kuin antaa asioiden olla, että halus niin kuin kehittää vielä jonkun oman. Ja mä olin niin kuin salakavallasti sitten tietty tehnyt jo niin kuin noita biisejä vähän valmiiksi. Mä en tiennyt, että kuka ne esittää, millä kokoonpanolla niitä esitetään. Mut sitten mä vaan kerran Miika ja Jarnon kanssa, eli näiden lapsuuden kaverin kanssa, mä juttelin vaan, että lähdetäänkö koittaa. Ja katsotaan, että onko siitä mitään. Siinä oli ollut kuitenkin parin vuoden tauko ennen kuin kun viimeksi oltiin soittaa. Sitten siellä vaan juteltiin ja käytiin niitä biisejä läpi. Sitten tuli vähän sellainen tunne, että tämä voisi ehkä niin kuin toimia. Sitten tämä meidän rumpali ties taas tämän Villen, ne oli työkavereita. Ja sitten Ollikin oli silloin vielä niin kuin paikallista porukkaa. Niin se niin kuin kasvoi sitä kautta, että lähdettiin sitten katsoa, että onko siitä mihinkään. Ehkä lähinnä just se niin kuin palo siihen tekemiseen, että mä oon ainakin huomannut sen, että itse ei pysty kyllä ilman niin kuin musiikkiinkaan olla. Sitten kun tässä alkaa pikkusen olla jo ikä. Mä Villen kanssa kerran juttelin tosta, että onks tää jotenkin niin kuin hassu, kun vieläkin on tietyllä tapaa niitä samoja teinipojan unelmia, ja tässä kuitenkin ollaan 40-vuotiaita kavereita.
koskakohan tämä päättyy, niin Ville sanoi mulle, että hänestä tuntuu, että ainakin niin kauan kuin henki pihisee, mitään muutosta ei tule hänen kohdalla tapahtuu. Niin se niin aukasi myös omat silmät silleen, että ei se ole niin yksinkertaista, vaan että jos sulla on elämässä jotain niin kuin tällaista, minkä kautta sä kanavoit niin kuin tunteita ja kaikkia. Multa kun on kysytty, että mitä musiikki sulle on, mä en osaa sitä niin kuin periaatteessa sanoa sitä. Et se on vaan sellainen asia, että mitä ei pysty selittämään. Ja noin bändikuviot, se biisien tekeminen ja musiikin esittäminen yleisölle, niin siinä vaan on joku, että mikä on sitten syvällä tuolla. Että joo, tässä saattaa olla toinen vähän vaikeasti selitettävä kysymys, mutta sanoitkin, että tuossa toi niinku bändin kehitys, niin siinä on ollut paljon kyse siitä, että on niinku löytynyt se itseluottamus siihen omaan tekemiseen. Niin mistä sitten taas toi niinku inspis on lähtenyt tuohon musiikkiin ja lyriikoihin? Niin kuin meidänkin bändissä on kolme jätkää, ketkä niinku säveltää tai tekee niinku biisejä, että sen on minä, Ville ja Olli. Ja mitä mä nyt olen sivusta seurannut, niin siinä on kaiken aikaa niin kuin jokainen tekee kaiken aikaa niin kuin jotain ja jollain tyyliin. Että se on, mä en tiedä, että mistä se tulee, että se on vaan niin kuin tarve saada, siis se on se kanava, että mitä kautta niin kuin saa niin kuin purettua sitä omaa sisintää sitten ulos. Ja mikä sitten todennäköisesti helpottaa jollain henkisellä tasolla. Että mä veikkaan, että toi on ainakin just siihen säveltämiseen. Ja sitten tietysti, että kun sä just onnistut saamaan niitä melodioita ja sä niin kun teet niin kun itsellesi täysin uusia juttuja, sä huomaatkin, että ei helvetti, toihan on hienoa ja toihan kuulostaa hyvältä. Miten pirus sitä nyt itse onnistui tohon, niin se niin kun myös niin kun palkitsee. Ja sitten mitä niin kun noihin lyriikoihinkin tulee, niin ensinhän niitä oltiin tehty englanniksi meillä, tai olin kirjoittanut johonkin 5 biisiin ehkä. Mutta mä en tiedä yhtään, että mistä se idea tuli. Mutta kestiköhän mulla 10 minuuttia, että mä tein niin kun varjobiisin sanat suomeksi. Ja sitten mä jotenkin niin kun huomasin, että se kaikki tuli niin kun tosi helposti, että mun ei tarvitse miettiä periaatteessa yhtään mitään. Kaikki kielikommervenkit ja tällaiset niin kun jäi siitä pois. Sitten itselle tuli vielä sellainen tunne, että helvetti, mähän pääsen näin paljon niin kun lähemmäs itse niin kun niitä lyriikoita ja sitä, mitä mä haluan niille lyriikoille niin kun kertoa. Niin sit se oli, mä Ollille silloin soitin ja mä kysyin, että mitä sä oot mieltä, että jos koetetaan suomeksi, kun ei sekään ollut ikinä niin kun laulannut suomeksi eikä tehnyt mitään niin kun suomalaisia juttuja. Niin. Ja sit kun ei tää suomen kieli ei ollut mun mielestä vielä silloin mitenkään niin, kun niin yleinen edes niin kun tämän niin kun tyylisessä musiikissa, niin sit se oli vähän jopa sellainen niin kuin uusi juttu, että jos nyt lähdetään tekemään jotain, niin sitten tehdään ehkä sillä tyylillä, että ei mennä täysin niin kuin samoja polkuja niin kuin periaatteessa kaikki muut. Ja sitten just se, että niihin sanoihin pääsee niin kuin niin lähelle, ja mä oon ainakin itse huomannut omalta osalta, että mun ei niitä hirveämmin tarvitse miettiä, että mä kirjoitan sitä, mitä tulee, jos se tuntuu vaan itsestään niin kuin hyvältä, niin en mä lähde niitä niin kuin mitenkään sitten sen syvemmin edes niin kuin katsomaan, että onko siellä mitään erheitä tai virheitä, vaan ehkä just se niin kuin helppouskin niin kuin sitten tuohon suomenkieliseen niin kuin esiintymiseen ja kirjoittamiseen. Niin. Mut onhan siinä tietysti omat ongelmassa. Olen monta kertaa miettinyt, että tuleeko sitä toistettua liikaa niin kuin itteensä. Kun ne omasta mielestä ne on vähän sellaisia, että musta tuntuu, että mä teen hirveän samalla tyylillä niin kuin kaiken.
Mutta sitten mitä mä nyt niinku noita arvioitakin on lukenut, niin en mä nyt tiedä, että kannattaako niitäkään nyt sitten lähteä niinku muuttamalla muuttaa. Että jos se kuitenkin, mäkin olen siihen käsitykseen päässyt, että kuulija, ainakin niitä, kuka suomen kieltä ymmärtää ja pystyy ne niinku sisäistämään, niin pääsee niinku niin lähelle niitä, että eikä niistä ole nyt silleen mitenkään. Vaikka mä itse olen miettinyt, että pitäisikö niitä muuttaa jotenkin sitä omaa niin kuin kirjallista ulosantia, mutta en mä. Se voi olla vähän turha. Mutta just toi helppous niin kuin niihin ja sit siihen, että pääsee niin kuin lähelle niitä, niin ne on mulle ainakin sellaisia, että mitkä mua niin kuin vaan inspiroi niin kuin menemään eteenpäin ja tekemään. Tuolla tavalla, miten ne on nyt tehty.